Hyvä. Hyvä. Hyvin mennyt. Montako? 10. Montako? Nyt on 10. 10. Hyvä. Hyvä. Anna mennä vaan. Anna mennä nyt kykenään. Anna mennä vaan. Hyvä. Ja nyt se 14. Nyt se. Anna mennä vaan. Hyvä, nyt ensin. Hyvä. Hyvä, 5. Hyvä. 15. Otta. Toisinpäin. Hyvä Matti. Anna mennä vaan. Hyvä. 7. Hyvä. Hyvä, Jyvä Ukko. Hyvä. Anna mennä vaan. 19. Nyt vielä 1 aina. No niin, anna mennä vaan. Hyvä! Niin. Hyvä. Anna mennä Jatka vaan. vielä 1. Otti. Mennään vielä monta. 21. 21. Hyvä. Anna mennä vaan. No 22. 22. Hyvä. Nyt tulee kyllä hurjaa. Hyvä. 23. Hyvä. 24. Hyvä. Anna mennä vaan. 25.